Hei, olen Karitikka. Hei, mä olen Petri Tikka ja tässä on mun siis isäni ja mä olen poika. Ja me halutaan puhua vähän uskosta ja vapaudesta. Eli näistä kahdesta asiasta ja miten tämä liittyy mun isäni elämän tarinaan ja miten tämmöiset asiat on ollut hänellä läsnä elämässä. Koska usein me tiedetään, millaisia ongelmia voi olla uskon suhteen ja voisiko se voi tuntua painostavaltakin nämä asiat. Ja tänään on meillä vähän ikoneita tuossa esillä ja tänään on itse asiassa Marian 7 tuskan päivä näin ekumeenisesti. Tarkoittaa sitä, että Mariallakin oli monia vaikeuksia uskon asioissa. Mutta mä haluaisin aloittaa ihan siitä, että kun sä oot silleen, miten sulle tämä usko on tullut sitten, niin ihan lapsesta asti on ollut tärkeää vai millä tavoin? No, tässä uskon elämässä on hyvin erilaisia vaiheita. Ja tavallaan just niin kuin tämä Maria esimerkkinä, että on erilaisia elämän vaiheita ja ajatuksia. Ja suhteessa sit myös ei ainoastaan itsensä eikä Jumalaan, vaan suhteessa muihin ihmisiin ja mitä muut ajattelee ja mitä muut niin kuin, toivoo tai olettaa tai odottaa. Mutta näin jälkikäteen kuitenkin on ollut hyvin johdonmukaista lähtien ihan kasteesta, että minut on kastettu tietysti niin kuin suurin osa suomalaisia aivan pienenä ja siinä on se perusta minun uskolleni. Ja sitten nyt mä en haluaisi puhua hirveästi vaan niin kuin minun jostakin henkilökohtaisesta uskosta, vaan yleensä usko liittyy koko tähän ihmisyhteisöön, seurakuntaan, kaikkiin ihmisiin. Me ollaan niin kuin yhdessä uskotaan ja se antaa siihen voimaa ja iloa. Mutta tietysti tässä mun elämässä on ollut semmoisia aiheita, että mä oon kokenut, että semmoista tietynlaista, ei nyt väittäisi painostusta, mutta sellaista, että pitäisi niin kuin tietyllä tavalla uskoa ja tietyllä tavalla itse niin kuin ratkaista suhteensa Jumalaan. Ja se on mulle onneksi tässä sitten elämän eri vaiheista ja elämän eri voisi sanoa ongelmien ja vaikeuksien kautta niin kuin selvinnyt ja avautunut, että usko on todellakin lahja. Se ei ole meidän ratkaisumme. Vaikka se tuntuu niin hyvältä sanoa, että minä olen ratkaissut ja minä uskon ja minä olen päättänyt ja minä olen tämmöinen. Mutta Jumala antaa uskon onneksi, on näin. Ja tämä on tämmöinen elämänpituinen prosessi mulla on ollut kyllä niin kuin ymmärtää ja oppia ja tajuta se. Ja siitä hän seuraa valtava vapaus, että minä en ole niin kuin itse ratkaisemassa tätä elämäni kohtaloa tietyllä tavalla, vaan Jumala on vastuussa. Jumala on vastuussa mun elämästä ja Jumala antaa uskon, Jumala antaa elämän, koska hän on itse elämä. Hän antaa kaiken. Tämä on tämmöinen koko elämän mittainen prosessi, jonka liittyy paljon epäonnistumista, heikkoutta ja nimenomaan silloin kun olen heikko, niin silloinhan Jumala lähestyy ja silloin juuri se on se Jumalan tarttumapinta meihin, tämä meidän heikkoutemme, meidän syntisyytemme ja siinä mielessä saadaan olla onnellisia, että ollaan syntisiä ja pieniä ja heikkoja ihmisiä. Joo, tämä on mielenkiintoista kuulla, koska sähän oot säveltänyt semmoisen tunnetun laulun kuin Armolaulu, ja sehän ymmärtääkseni liittyy näihin sun kokemuksiin. Siinä on sanoja siitä, että meidät on armosta pelastettu, ja se liittyy juuri tähän ajatukseen, että usko on lahjaa. Niin eikö sulla ollut, jos sä mietit näitä kysymyksiä kai, ja sitten kirjoitit tämän laulun niin kuin Raamatun perusteelta? Joo, tämä liittyy mun elämässäni, oli silloin vuonna 1975-76
oli todella vaikeita vaiheita, oli avioero ja probleemeja, ongelmia työelämässä ja henkilökohtaisessa elämässä kaiken kaikkiaan. Niin siihen löytyi Raamatusta nämä apostoli Paavalin kuuluisat sanat, että silloin kun olen heikko, silloin olen väkevin, eli juuri heikkous on se meidän valtava ihmis, niin kuin aatelismerkkimme on tämä syntisyys ja heikkous, ja siihen Jumala juuri tähän heikkouteen pääsee ja antaa siinä tilassa, niin kuin minullekin, antaa lahjoittaa uskoa ja toivoa ja sitä kautta vapautta ja katsetta eteenpäin elämässä, että tästä selvitään heikkoina syntisinä. Tämä on todella mielenkiintoista, koska minun mielestä taas tämä liittyy siihen ajatukseen, mitä mä olen itse miettinyt, olen tehnyt väitöskirjaa toivosta ja vähän miettinyt sitten sitä tässä prosessissa, että vapaus usein käsitetään tämmöisenä tavallaan ehtona, että mulla pitää olla jonkinnäköinen vapaus tai oikea ratkaisu ennen kuin mä voin sitten olla siinä uskon elämässä niin kuin kunnolla kiinni. Mutta entäs jos onkin niin, että vapaus on lahjaa ja me vapaudutaan siihen uskoon. Se on taas toisenlainen näkökulma, mikä liittyy näihin asioihin. Että mun ei tarvitse niin kuin pelätä jotakin, mitä saattaa tapahtua, jos on näin tai noin. Vaan Jumala lähestyy minua rakkaudessaan ja antaa mulle semmoisen vapauden perspektiivin Pyhän Hengen näkökulmasta, jolloin mä uskallan sitten pelotta tulla Jumalan läheisyyteen. Että usein ajatellaan, että jos puhutaan, tähän liittyy ihan luterilaisuuden perusajatuksia, että usko on lahjaa. Ja usein luterilaisuutta niin kuin arvostellaan siitä, että siinä olisi sitten pakotusta, kun on usko on, ei ole mun ratkaisu. Mutta se ei kysy siitä, vaan että Jumala, niin kuin meillä on usein heikkoja, me ei jakseta, me ei ymmärretä. Ja Jumala antaa meille näkökyvyn. Jeesus kuolee meidän syntisten ja epäuskoisten puolesta. Sekin on tietysti tärkeä näkökulma, niin kuin aivan olennaisin näkökulma. Ja tavallaan sitten me vapaudutaan. Eli luterilaisuudessa ei ole semmoista niin kuin pakotusta, niin kuin usein sitten kuvitellaan. Ei kyllä, nimenomaan mä oon Lutherin kautta löytänyt tätä vapautta ja ennen kaikkea sitä, että koko elämä on lahjaa. Kaikki on Jumalan lahjaa. Ja se, että me uskotaan Jumalaan, joka hallitsee kaikkea ja on meidän puolellamme ja meidän pelastajamme ja meidän ystävämme, niin tämä kaikki syntyy tästä uskosta, että elämä on Jumala itse on elämä. Hän hallitsee koko elämää, hallitsee meitä ja se että hän hallitsee, se ei tarkoita, että me oltaisiin jotenkin orjia tai alisteisessa asemassa, vaan se on juuri se, että se vapaus hallitsee. Hän luovuus hallitsee. Jumalahan on luova. Hän on luonut kaiken, antanut kaiken ja antaa meille luovuuden, antaa meille ilon. Ilohan on äärimmäisen tärkeä koko elämässä ja sitä me ei voida puristaa itsestämme, vaan sen Jumala antaa. Ja olkoon tämä sinun elämäsi ja minun elämä ja kaikkien elämä täynnä iloa ja tätä, että Jumala antaa kaikkia runsaasti, kaikkia lahjojaan, ei ainoastaan ruokaa ja vaatteita ja perheen ja kodin ja työtä, vaan myös sisäisen elämän, juuri tämän ilon ja toivon ja nimenomaan tämän vapauden, mistä me on puhuttu. Ja tämä on tosiaan, niin kuin mun rakas sirkkamummi, mun äidin äiti sanoi aina, toista tätä Raamatun lausetta, vapauteen Kristus meidät vapautti. Ja toinen tähän liittyvä Raamatun lause on se, tai tämä Raamatun ajatus, että siellä missä Jumalan henki on, siellä on vapaus. Eli henki näin meitä vapauttaa ja lopulta ne ilo kutsuu mukaan, ei pelko, ei ehto, vaan jos me halutaan uskoa levittää, tehdä lähetystyötä lähellä ja kaukana, niin ei pelkoa, vaan ihan vaan iloa ja toisen arvon näkemistä. Joo, ja siinä on yllättävä voima, että me voidaan kaikki uudistua tällä tavalla. Mä toivon, että Pyhä Henki johtaa meitä tämmöiseen uudistukseen mieleltä
Ja lopulta ihan lyhyesti voi sanoa, että tosiaan mun väitöskirja liittyy tähän toivoon, että Jumala haluaa, että kaikki pelastuu. Ja jos ajatellaan sitä, että Jumala todellakin on tämmöinen vapauttaja ja ilontuoja, niin silloin meillä on sen takia, millainen Jumala on sydämeltään, niin meillä on sitten aika suuri toivon perspektiivi tähän. Että todella me voidaan näin suhteessa pyhään henkeen ollessamme, suhteessa Jumalaan, niin uskoa siihen, että kaikki ihmiset pelastuvat ja Jumala itse sen tekee. Ja sitten me vaan rukoillaan olla osallisina tästä ihmeellisestä prosessista, minkä yksin Jumala tekee. Ei me eikä kukaan muu, vaan Jumala tekee sen nimenomaan ei pakottaen, vaan vapauttaen sinua, minua. Ja kiitos isä, tämä on ollut mun isä on tätä mulle ajantanut ja sukulaiset tätä vapauden ajatusta ja se on johtanut mua tähän toivoon. Ja mua isää myös tunnustamaan tämmöistä toivorikasta perspektiiviä, vanhakirkollista. Ja tavallaan, mitäs tässä on muuta lisättävää, muuta kuin se, että rukoilkaa mun isän puolesta, kun hänellä on edelleen tätä vaikeita syöpäprosesseja. Nyt on vähän taukoa hoidoista, mutta todella tarvitaan rukousta, että tulee lisää voimaa lihaksiin. Mutta muuten mieli on aika yllättävän virkeänä. Et kiitos siitä lääketieteelle, jonka Jumala on antanut. Ja kiitos siitä ennen kaikkea kolminaisuudelle ja koko kirkolle, kaikille teille rukoilijoille ja kaikille ystäville kaikkialla. Aamen. Kiitos. Aamen.